Kommentoin tätä Tullin esitystä erityisesti tästä nuuska-näkökulmasta. Ollaan tehty nuuskan ehkäisytyötä syöpäjärjestöissä ja tehty selvityksiä laittoman nuuskan osalta ja tietysti myös toteutettu kampanjoita nuuskan ehkäisemiseksi. Ihan lyhyesti siitä, joka on yleisölle tietysti jo tuttua, että Suomessa käytetään tyypillisimmin ruotsalaistyyppistä kosteja suussa pidettävää nuuskaa ja Ruotsista nuuska Suomeen pitkälti vuotaa. Nuuskaa hankitaan pääasiassa kavereilta ja kuten tiedetään, niin alaikäisten nuuskan käyttö perustuu nuuskan laittomaan kauppaan ja luovutukseen. Se on ihan fakta. Ja sitten tuohon savukkeisiin, niin kuin tuossa tuli hyvin esille, niin tuolta Itärajan tuntumassa tuo nuuska, laiton savukeongelma on tietysti suurin ja sieltä sitä laittomia savukkeita Suomeen vuotaa. No sitten tietysti tämä nuuska-ongelma erityisesti tuolla Pohjois-Suomessa ja tietysti tuolla Pohjanmaalla ja tietysti koko valtakunnassakin, mutta erityisesti tuolla Pohjois-Suomessa nuo luvuthan on erittäin hälyttäviä muun muassa ja erityisesti ammattioppilaitoksissa. Ja sitten tietysti tämä nikotiinituotteiden rinnakkaiskäyttö on erittäin, erittäin huolestuttavaa. Nuuskamarkkinointi on muuttunut entistä aggressiivisemmaksi. Me tiedetään, että markkinoille on tullut huomattavasti uusia merkkejä ja eri makuja, ja niillä houkutellaan sitten sekä tyttöjä että poikia käyttämään. Nostan ihan muutamalla slaidilla meidän viime vuonna tekemän selvityksen, jos me selvitettiin nuuskakauppaa risteilyaluksilla Ruotsista Suomeen. Molemmilla laivayhtiöillä sekä sitten selvitettiin myöskin tuolla Uumajassa ja Haaparannassa nuuskakauppaa. Ja me tilattiin selvitys, jossa tehtiin sitten koeostoja. Ja näissä koeostoissa saatiin sitten ihan se synkkä kuva, mikä tuossa Tullinkin esityksessä välittyi. Eli että siellä myytiin yli sallittujen määrien. Ja myöskin sitten, että laivoilla ei kysytty näitä maihin nousukortteja. Ja eli nämä ohjeistukset ei ollut kunnossa, eikä myöskään tämä kontrolli sitten laivoilla ollut kunnossa. Myöskin käytiin sitten tuo Venäjän puolella, yhdellä paikkakunnalla oli tuolla Svetogorskissa, ja siellä tietysti tämä laiton nuuskan maahantuonti ei ole tietysti niin suurta kuin tietysti tämä savukeasia. Mutta joka tapauksessa huomattavia puutteita on olemassa ja ehkä sekä kaikkein räikein tietysti toi korostuu tuolla Haaparannassa, missä on näitä nuuskakauppojen keskittymä, missä sitten ihan selkeästi, kun tiedetään, että se on siellä rajan pinnassa ja siitä on niin helppo sitten astua autolla ajaa sitten sinne Haaparantaan ja sitten myöskin salakuljettaa sitä nuuskaa sitten Suomen puolelle ja sitten myöskin pitkiä matkoja sitten tänne Etelä-Suomeen. Sen lisäksi tutkittiin sitten nuuskaa sosiaalisessa mediassa, eli tilattiin toinen selvitys, jossa analysoitiin sitten näitä Facebook-ryhmiä ja keskustelupalstoja, ja se myöskin todistaa tämän mikä tässä Tullinkin esityksessä tuli esille, eli että Facebook on merkittävä kanava nuuskan välittämisessä, sitten tietysti kaveripiirien ja näiden nuuskakioskien lisäksi. Ollaan tehty sitten toteutettu kampanjaa. Kesällä toteutettiin sitten niin kuin selvitysten pohjalta. Nuuska on syöpäkampanja, eli tuolla satamaterminaaleissa sekä Turussa että Helsingissä ja sitten myöskin tuolla Haaparannan keskustassa tällaisten kampanjajulisteiden kautta lähestyttiin ja niin kuin terveysnäkökulman kautta. Tämä oli oikein onnistunut kampanja ja sai näkyvyyttä tietysti, kun kesällä toteutetaan, jos on sitten paljon matkustajia tuolla risteilyaluksilla. Ja tässä kampanjan toteutuksessa tehtiin sitten hyvää yhteistyötä muun muassa Tullin kanssa. Tuossa vielä toinen nosto sitten, että sen lisäksi, että oltiin siellä satamissa, niin sitten myöskin sosiaalisessa mediassa sitten oltiin esillä ja tällä näkökulmalla. Oltiin vähän sillä tavalla, että onko tämä aika rohkea
avaus, mutta ei sitten mitään huonoa palautetta tästä tullut meille, vaan ja on tarkoitus myöskin uusia tämä kampanja sitten ensi vuoden puolella. Eli tosiaankin näiden selvitysten lisäksi ollaan sitten uusimassa näitä selvityksiä ja ollaan saamassa uusia tuloksia sitten ensi vuoden alussa ja niitä julkistaa uusia tätä kampanjaa sitten kouluttaa laivahenkilökuntaa, eli kontaktoitiin näiden selvitysten jälkeen sitten laivavarustajia ja on tarkoitus jatkaa tätä yhteydenpitoa, koska saataisiin näitä asioita sitten kuntoon ja sitten myöskin vahvistaa tätä yhteistyötä viranomaisverkoston kanssa, jota olemme jo sitten käynnistäneet. Kiitoksia. Kiitos tästä. Niin kuin nähdään, aika isoa bisnistä on molemmilla puolilla ja tämä nuuskakin on huomattavan iso bisnis. Meillä on mahdollisuus yhteen kysymykseen ennen kuin Tuulalla on yllätysohjelma ja ennen kuin saatte kahvia. Yksi lyhyt kysymys. Luennoitsijat on varmaan tuolla kahvitauon aikana myöskin sitten jututettavissa, jos teillä on jotakin erityistä. Jos ei tule, niin nyt Tuulan yllätysohjelma. Kiitos. Te saatte tauon sitten kohta. Venytetään vähän sieltä toisesta päästä. Yllätysohjelma luki myöhemmässä vaiheessa ohjelmaa, mutta yllätysohjelmahan ei ole yllätysohjelma, jos ei se tule yllätyksenä. Tupakka- ja terveyspäivillä on joka kerta palkittu joku tai joitakin yksittäisiä henkilöitä, jotka ovat tehneet suuren työn sen eteen, että tupakan käyttö meidän maassa vähentyisi. Ja nyt meillä on erittäin hyvä syy palkita kaksi sellaista henkilöä. Täällä on Patrik ja Anna jo valmiina tähän palkintotilaisuuteen, mutta mä sanon muutaman sanan. Voidaan todeta, että todellakin syytä on ja olemme iloisia siitä. Me olemme kuulleet aamupäivän aikana, että 40 vuotta sitten tehtiin edellinen tupakkalaki. Siihen on tehty yli 40 muutosta matkan varrella. Ei helppo työ lähteä siitä uutta rustaamaan ja tekemään, kun EU-säännöksetkin sanovat tiettyjä asioita ja tiettyjä hankaloittavia tekijöitä sinne rattaisiin ovat valmiita laittamaan. No, uusi tupakkalaki antaa meille erinomaiset valmiudet siihen, että tupakoinnin ehkäisytyötä tehdään, että tupakasta vierotustyötä voidaan tehdä. Sitä varten kutsun tänne Meri Paavolan ja Laura Terhon. Olkaa hyvät, tulkaa Stagelle. Kiitos merkittävästä työstä, mitä olette asian eteen tehneet. Onnittelut. Täältä tulee palkinto. Samalla kun nousette seisomaan ja otatte aplodit, me ei anneta välttämättä nyt tilaisuutta sanoa, me kuultiin jo näitä naisia. Tauolla saatte onnitella heitä. Olkaa hyvät, lähtekää jalottelemaan pientä virkistävää välipalaa. Ollaan viittä yli tässä takaisin, niin ehditte hetken jalotella.